No niin, morjesta taas. Tervetuloa takaisin 164 projektin pariin. Viime jaksossa saattiinkin auto aika lailla purettuun. Ja uhkasi, että rupean sovittamaan sitä tuonne grilliin, mutta ennen sitä tässä rupesin vähän näitä ilmanjousia katselemaan. Niin tänne nopeasti pistin yhdet pussit vähän niin kuin malliksi. Kyllä siinä vähän ahasta tulee. Jarrusatulat piti kaivaa tuosta, että näkee vähän miten se menee. Ja joo, vähän ahasta se on. Nämä pussit on D2600 ja se on reilu parikymmentä senttiä tässä tämä halkaisija maksimissaan, niin se on vähän naftilla. Mutta tähän pitää jonkunlaiset kiinnikkeet tehdä, vaikka se tuohon nätisti menisikin. Pieni koroke alapäähän ja yläpäähän niin kuin semmoinen, mihin se tulee kiinni. Niin pitää samalla siirtää pikkusen sisälle päin pussia. Ja tällä toisella puolellahan meillä on Panhard-tangon tukirauta. Ja kuten kuvasta näkyy, niin se osuu aika pahasti tuohon kohdallensa. Eli tuokin pitää nyt vähän päivittää. Mutta toisaalta Panhardi tästä joka tapauksessa luultavasti lähtee. Vähän haavelin wattlinkkiä tähän peräänkopan pulttijakkoon. Mulla on ollutkin semmonen laserleikattu teräsosa jo varmaan 7 vuotta. Tuohon 200 silloin mietin sitä, mutta se ehkä tässä voisi olla fiksumpi, koska nyt tulee ilmajouset ja tulee vähän reilumpi tuo liikerata tässä. Niin wattlinkillä sen saisi pysymään keskellä tämän akselin koko ajan. Niin saisi nuo vantteet ja renkaat ja sovitukset tehdä vähän tarkemmat. Mut pitää tuo nyt pultata pois. Se on tässä mallissa onneksi pultattava versio. Ja ottaa nyt eestä pois ja sovittaa noita pusseja nyt tuonne vähän ensin ja katsella sitten mihin se wattlinkki mahtuu. Ja sama pakoputki pitäisi vielä täältä jostain saada, että kyllähän siinä on pieniä haasteita, mutta eiköhän se onnistu. Otin tämmöisen pikkusen välipuuhastelun tähän iltahommaksi ja kävin purkamaan tätä etuakselistoa. Tähän asti on mennyt niin kuin yllättävän hyvin vielä, että on ruostetta, mutta nyt on silleen niin kuin kuitenkin ihan järkevästi lähtenyt. Kallistuksen vakkajan pois, niin nämä oli kyllä piti rälläköä. Ja en tiedä, onko se niin kuin, miten tämä niin kuin toimii, kun tässä niin kuin näette, että se oli niin kuin pultin kanta, että meneekö se tuonne putken sisälle jotenkin. Että missä asti täällä niin kuin on ne kierteet, mutta nämä oli molemmat sen verran tiukassa. Ihan aikana otin nuo Riot-tangon tukivarret pois. Ostin tämmöisen simppelin ulosvetäjän, tuolla lähti ihan hyvin ne. Sain tuon ohjaussimpukan ja apusimpukan pois. Iskarit lähti muuten ihan ok, mutta alapultit oli niin kuin oikeastaan ainoita pultteja, mitkä on nyt katkenut tällä hetkellä. Niin otin nämä alapallot ensin niin kuin löysälle ja jonkun kierroksen niin kuin auki ja sitten otin tuolla ulosvetäjällä ja vasarilla hakkaamalla, niin sain sen niin kuin rämpsähtämään auki, mutta ehdottomasti pitää jättää se mutteri sinne kiertelle, muuten se olisi tuo jousi päässyt niin kuin laukaisemaan tuon koko paletin pitkin hallia, että tarkkana näiden kanssa. 14 millin kierretangolla laitoin tuohon niin kuin iskarin paikalle se ja sillä vähän kiristin sen verran, että huomasin, että nyt on niin kuin löysällä tuo alapallo ja sitten alapallosta mutteri irti lopullisesti ja sitten löysäsin kierretanko, niin sain nuo jouset hallitusti pois. Tämän puolen pallonivel niin kuin lähti se mutteri kyllä auki, mutta se niin kuin tiukkeni sitten loppuun niin paljon, että se ei enää lähtenyt siitä irti, ja kun se ennen ollut ei ollut kartiokaan enää pitämässä, niin sehän pyöri tyhjä, niin se piti rälläkällä laittaa poikki. Sitten nämä ylätukivarret otin irti ja nämä näytti aika ruosteisilta, mutta onneksi ne nyt lähti. Näissä on tämmöinen jännän näköinen tämä systeemi. Ja nämä on aivan jumissa nämä. Tämä autohan ei niin kuin, tämähän oli niin kuin yläasennossa koko ajan, tämä ei niin kuin joustanut yhtään.
Niin en ihmettele enää yhtä, kun tuossa äsken kävin näitä nyhtämään, niin piti aika pitkä sorkkarata käydä ja sillä vääntää tuon niin yläasento, että ei kovin smoothisti enää liikkunut. Ja tässä on sitten nämä nyt on, katoin, että mistä lähti, kun tällä tehdään tuo kamperin ja kasterin säätö. Että täällä on niinku tallaa täällä pulttien alla. Ja täällä on niinku simmiä tällä puolella niinku enemmän. Ja nyt on vielä nuo irrottamatta nuo alatukivarret. Se on ilmeisesti läpi pultilla. Mutteri lähti auki, mutta tämä itse tappi niin on aika tiukan tuntunut, että se on luultavasti koko matkalta tuonne ruustunut kiinni. Niin saa nyt nähdä, miten tämä homma niin kuin onnistuu. Tästä nyt jos vielä joku osa niin kuin pettää tai niin kuin ihan täysin, ettei pysty eikä uusia löydy, niin silloin se vara-akseli pitää tuo kanssa purkkaa niin kuin samalla tavalla. Mutta pitää on molemmat purkkaa ensin ja vähän sitten valikoida sen mukaan parhaat osat päältä. Hiekkapuhaltaa kanssa ne ja ruveta miettimään vähän puslia. Niitäkään ei näköjään ihan joka kaupasta enää löydy. Mutta pitää tääkin taka-akselista vielä purkkaa tuossa ja nekin kumminkin hiekkapuhaltaa kaikki. Mutta ennen sitä niin vielä haluan vähän mallalla tätä takakaarta vähän eri vanteilla ja sitten meillä on semmonen 3D-tulostettu vannetyökalu, niin pitää testata sillä kanssa vähän, että niitä vanteita, mitä on miettinyt, että istuuko ne tehdään ja joutuuko tätä niin kuin, millä tavalla muokkaamaan tätä kaarta, että se mahtuu niin kuin nousemaan tuonne sitten. Siinä on molemmat etuakselistot nyt purettu ja vähän sijoiteltu nyt osat, miten ne siinä oli. Ja käydään nyt vähän läpi, niin kuin, että mitkä osat on missäkin parempia ja millä kombinaatiolla ruvetaan viemään eteenpäin. Ihan kaikkia ei kehtä kuitenkaan hiekkapuhaltaa ja maalata, jos niillä ei mitään tien. Turhaa työtä aina. Tämä on mikä tässä autossa oli paikallaan. Yllättävän hyvin sitä niin kuin kaikki lähti auki. Aina nuo iskarin alapään pultit katkesi melkein kaikki. Ne on vielä tuolla paikallaan. Ja tämän puolen alapallo piti kanssa tempasta poikki. Tässä ei runkopalkissakaan mitään älyttömiä ole. Pikkusen se on ruvennut täältä niin kuin on lähtenyt tavaraa tästä yläpuolelta niin kuin auton rungoja tämän välistä. Tämän puolen jarrulevyssä on pientä tuolta ja tästä tämä ei näykään niin kuin mihinkään päin tämä mutta tämä katsoisi, saisiko nuo paikattu, ne on kuitenkin 100 kappale, niin yrittää kuitenkin käyttää niin paljon mitä pystyy noita metalliosia. Iskarit vielä niin kuin tuntuu olevan jollain tavalla järissään ja varsinkin on ihan kiiltävää. Periaatteessa ihan toimivat iskarit, mutta se pitää se iskarin paikka nyt siirtää, kun tulee se ilmapussi tuohon keskelle. Niin niihin ei saa iskaria enää sitä läpi menemään, niin pitää vähän katsoa paikka niin kuin uusi. Ja sitten, että käypikö se enää tuo sama iskari muutenkaan siihen. Se on vielä kahottava. Tämä on sitä varaosa-akselista. Tämä on Kitteen sahan edustusautona ollut aikanaan. Tarinan mukaan, mistä tämä akselisto on. On tänne nyt tiensä löytänyt. Tässä oli niin kuin tämä runkopalakki aika hapero, että tämä vähän näyttää, että tämä jo, niin kuin jousen paino on sitä niin kuin jo tuonne päin kääntänyt tätä puolta ja alkaa olla aika paperi tämä yläpuolen kiinnike. Että tätä runkopalakki en ainakaan käytä tähän autoon, mutta voi sitä vähän semmoisena rullauspalakkina vielä ehkä käyttää, jos tarve on. Iskarit oli kanssa tässä, niin aivan ei ne liiku ja meni pultit poikki tuolta päältä. Mutta tästä lähti niinku muuten nämä kaikki pultit niinku paremmin auki ja samaan nämä tukivarret on tässä vähän niinku paremmassa kunnossa. Näissä on osittain niinku, tällähän on vähän niinku maallekin vielä ja massaa niinku.
jarrukilpiä tässä ollenkaan, ne on ihan vähän keskusta tuossa jäljellä. Mutta tässä oli sitten nuo rajatangon päät, niin kuin ainakin nuo ulemmat, niin ne oli vaihdettu aika vastikkaan, koska niissä on kanssa maalit ja kumit ehjä ja ihan sipakan tuntuiset nuo pallotkin. Ja kallistuksen vakkajan tankokin on paremmassa maalissa ja kunnossa. Nämä alatukivarren pultit, niin on vähän joutu iskemään tuossa. Yritin ensin, että olisi ollut joku välissä, että se ei olisi ihan mennyt tuolle. Ja alussa tietysti oli mutteri, minkä aikaa pystyi olemaan, mutta sen verran tiukassa, niin kuin tämä toisen pään puslan holokki niin on ruostunut tähän akselliin kiinni, niin se lähti tuosta niin kuin vulkanoinnista sitten lopulta irti. Mutta nämäkin periaatteessa on vielä niin kuin käytettävissä, kun leikkaa tuon lyttäytyneen osan pois, koska se mutterin jälkeen näkyy kierrettä vielä toista senttiä. Näistä yläpuolista niin tässä on niin kuin aika tämmöinen niin kuin tämä reuna semmoinen ohut jo. Mutta se nyt on onneksi sillä tavalla, että tästä se oli tämän puolen ja tuosta se on tuon toisen puolen. Niin vaikka en nyt tiedä, onko noilla niin kuin periaatteessa itse rauvoilla mitään väliä kumman puolen se on. Joka tapauksessa näitä on nyt kaksi niin kuin parempia, kun ottaa ristiin tästä akselista ja tuosta. Uudet puslathan tähän on kaikki joka tapauksessa niin kuin hommattava, mutta yritetään nyt käyttää niin paljon noita vanhoja rautoja ainakin sun muuta, mitä pystytään. Aina siinä säästöä on, kun tosissaan nuo jarrukilvetkin, niin se on 100 kappale, se on ihan vaan metallinen. Ja katsotaan noilla raidetangolla, kun ne nyt vaikutti aika hyvältä ne pallot, että menisikö niillä. Ja nyt on helppo vaihtaa jälkeenkin päin, jos ne rupeaa vaan kolisemaan tai muuta. Vähän tuossa kattelin netistä, niin näyttäisi, että nämä on suurin osa niin kuin samat puslat esimerkiksi kuin tuossa 140 Volvossa. Alatukivarren helat, molemmat pallonivelet on niin kuin samaa tavaraa. Et se, missä tulee ero sitten, niin on tuon ylemmän tukivarren nämä puslat. Ja aika arvokkaat on tähän 164 nuo. Yhden ulkomaalaisen kaupan löysin, mikä niin kuin möi niitä, niin 180 oli kappale. Eli se olisi reilu 700 € tähän autoon pelkästään 4 puslasta, jos nuo ostaisi. Niin voitte olla varma, että en ole ostamassa, että siihen joko sorvattaan uretaanipuslat tai sitten valettaan tai vastaavasti tehdään jollain muulla konstilla itse, mutta en todellakaan rupea semmoisia summia maksamaan tuommoista ihan peruspuslista, joka sattuu olemaan vain ilmeisesti sen kokoinen, mitä ei ole missään muussa autossa. Mutta muut kaikki äkkiseltään katsottuna, niin pallonivelit ja puslat niin löytyy vielä silleen niin kuin järkihinnalla. No, tässä iltapuhteena vähän näitä pusseja kävin miettimään. Tänne etuakselistoon, niin nämä niin kuin Firestone 9-tonniset nämä. Nämä kyllä niin kuin muuten tänne istus tosi nätisti. Nätisti niin kuin tänne paikkaan, että niin kuin halkasia ei ole sen puolesta liian iso. Ja korkeuskin on niin kuin silleen aika valmis, niin kuin jo aika hyvä. En nyt tarkasti tiedä, mikä se hyvä ajokorkeus on, mutta niin kuin noin, niin nuo toimisi tosi hyvin. Ainoa mikä tässä nyt vähän niin kuin on se ongelma, niin näiden kantavuus on vähän niin kuin rajoilla. Se taisi olla ilmoitettu, että niin kuin ajopaine 6,8 baaria ja silloin kantavuus oliko se 680 kiloa per jousi. Minä tuossa vähän laskeskelin, että jos tämän auton oma paino on 1400 kiloa rapiat ja jos löysin tuon painojakauman, että se on 52% niin kuin etupainoinen, niin siihen reilu 700 kiloa tulisi tähän niin kuin etuakselille painoa. Yhdelle eturenkkaalle niin kuin tasaisella maalla autopaikalla, niin se on se 350 kiloa
Ja sitten sitä miettii, että näinhän tämä on 680 ja 350, että kaksinkertainen määrä. Mutta tämä perkeleen geometria. Rengas tulee tänne. Sillä renkkalla semmoinen vipuvarsi tuohon jousseen nähdä, että tännehän tulee niin kuin tuplavoima. Pahville laskin nopeasti, niin 870 kiloa olisi semmoinen, niin kuin, mitä tämä jousi olisi hyvä niin kuin kannatella. Ja se 680 siinä oli, niin tuo 870 täyttys arviolta, kun siellä olisi 9 paarripainetta. Ja 10 on niin kuin semmoinen maksimipaine tälle pussille, niin se on pikkusen ehkä ylärajalla. Mutta näinkö joutuu vielä jotkut 4. pussit hommaamaan tähän. Nyt on niin kuin 3 parit jo olemassa. Mutta nämä on nuo Dominaattori, kun se oli D2600. Näissä kyllä riittää niin kuin kantavuus, ennässä niin kuin, tämä koko on ihan niin kuin naarettava, ei tämä niin kuin mahu tänne millään. Mutta tänne taakse se niin kuin mahtuu kyllä, kun ainakin jos vähän siirtää vielä sivusuunnassa tuota. Nämä oli sitten ne 3. versiot näistä, en muista minkä mallin nämä on. Ja niin, ja sitten kaivoin tuosta, kävin 200 sen kesärenkkat tuossa ja iskin kiinni, niin ai että muuttuu ilme autossa. Nämä on nämä käännetyt peltivantteet. Nämä on pikkusen vaan mä en tulla yli, että pitää katsoa, onko tämä keskitetty tämä taka-akseli, mutta ainakin pitäisi kääntää tuo niin kuin tämä reuna tuonne ja se on vähän niin kuin ottaa tähän takalaitteen kiinni, mutta nyt kun tässä katsoo, niin tätähän saisi tätä akselia siirtää niin kuin pari senttiä eteenpäin, että se olisi niin kuin, istuisi nätisti tuohon kaareen. Sitä en olla toisella renkkalla huomannut. Kun täällä on nyt niin kuin nuo 940 vantteet, niin no niin tuolla sisällä niin ja vähän isommat nämä halkasia, niin tätä äkkiseltä tässä huomannut, miten se niin kuin on tuolla takana. Mutta tästä kun nyt kahtelee, niin tosissaan voisi siirtää. Tämä ei ole mikään älyttömän vaikea operaatio edes. Nämä joudun joka tapauksessa tekemään uudet tai säädettävät. Nyt kun se ilmanjouset ja se vähän matalemmalla ajellaan, niin tämän kulma pitää nyt vähän säättää. Niin sehän säädetään näillä ylemmillä tangoilla. Mutta tämän taka-akselin siirto, niin tämähän on vaan niin kuin, täällä on tämmöinen putki hitsattu tähän, minkä sisällä on sitten tuo pusla. Niin eihän tämä ole mitään muuta kuin tätä putkea tavallaan siirretään täällä palakissa eteenpäin. Niin homma on ratkaistu. Ja karttanin joudun joka tapauksessa varmasti lyhentämään tai kustomoimaan, jos tähän vaihtuu vaihelaatikko, niin sekin on ihan sama ei tarvitse niin kuin sitä miettiä. Mutta kyllä niin kuin pari senttiä tuonnepäin, niin istuvuus niin kuin muuttuisi aika paljon. Se on niin kuin tosi niin kuin epäkeskisesti tuossa. Mutta että miten paljon jotenkin motivaatio taas parani, kun heitti vaan nämä vantteet tähän ja vähän kahteli, niin paljon niin kuin ilme muuttuu autossa, niin tykkään kyllä. Siihen kun vielä laitetaan nämä Volvon pillerit, niin en tiedä onko parempi vai huonompi, mutta nämä on mulla ollut tuossa 200 aina kesäsi. Mutta jos tästä tuleekin mun uusi kesäauto, niin tähän ne jo ottaa. Mutta tässä tosissaan hiekkapuhallus varmasti lähenee. En tiedä vielä seuraavassa jaksossa puhalletaanko osia. Pitää vähän tehdä vielä peltihommia tähän korriin ensin ja asentaa se siihen rilliin, mutta kyllähän tässä tätä kaikenlaista jumppaa on, että katsotaan mitä sitä ensi jaksossa tehdään. Mutta ei kun ensi kertaa. Moro!